Morjes, morjes, tervetuloa seuraamaan uutta osaa tästä Old World New and Tastystä, ja se jatketaan sitten siitä, mihin jäätiin viimeksi, eli tähän jäin joo. Nämä videot tosiaankin ovat tunnin mittaisia. Useammat ainakin tähtää siihen, että saan tunnin mittaisen about, ei ali eikä yli. No niin. Nyt mennään Paramoniaan tai Scrabaniaan. Tai ei mennä varmaan vielä. Ei tarvitse päästä vielä vai? Joo, ei pääse vielä. Joo, ei pääse. Pitää vääntää vivusta ensiksi. Tuolla nukkuu joku. Tonne nyt ei ainakaan pääse, kun tuolla on tota... Ei mulla mitään millä heittää edes. Juu, ei ole. Tähän. Herääkö se tohon? Joo, herää se tohon. Näet sä mua? Joo, et sä nää mua. Okei, mennään sitten tänne Paramoniaan. Jännittää nähdä, millainen paikka tää on. Tai kyllä mä tiedän oikeastaan... Oikeastaan tiedän, millainen tää on, mutta... Jep. Juuri tämmönen. Vihaan noita. Se meni häkki. Good job. Viekää kaikki pois. Ja mun ei tarvitse katsella niitä. Onks tää jotenkin vähän erilainen, mitä mä olisin muistellut, tää Paramoni? No, eipä sillä ole merkitystä. Step lightly. Se on näemä miina. Tää on tuttu kohta jotenkin mulle. Oh well. Shit happens! Alright. Mitä ei sinä pääse? No ei sit. Se on joku tommonen. Ei siinä vipu muuten. Näen mä. Oho. En tiedä, onko se mitään hyvää työ, mutta... Aha. Se kutsui tämän. Okei. Okay. Joo. Hypätääks tonne, hei? Älä oikeesti. Okei. Okay. Heitetään tämä tonne, nyt tämä... Kauhiana jäähdys. Eiköhän mennä. Täytyy harjoitella käyttämään sua vaan. Mites sä juokset? Alright. Sä et varmaan kauheita hyppyjä, hyvä. Se
sinua minä tarvitsen juurikin. Ooh. Out of the forest, the Elum appeared to turn into the temple was becoming weird. Alright. Run. Elum. Run. Mua vähän pelottaa nytte. Onks tää semmonen, missä täällä on niitä hemmeti. Jotenkin niitä semmosia kohtia, kun pitää juosta niin hemmetisti. Joo, jep, just näitä. Kun feilaat, niin sitten hauskaa. Don't get mad, get Elum. Oh well. Hieno kyllä tuolla alusta asti. Onneksi tässä on kuiksavia, mutta en mä sitä varmaan joihin kohtiin voi kuiksavettaa, esimerkiksi tämmöseen. Katsotaan nyt, miten tämä menee ilman kuiksavia. Fuck! Joo, no, tippuu just siitä viimeisestä aukosta sitten, mistä olisi niinku päässyt tänne turvalliseen paikkaan taas. Ihan kuin se olisi joku ampunut siellä taustalla konekiväärillä. Anyways. Onks tuossa hissi? Onks tuolla alhaalla? I don't get it. Hello. Aha, joo. Katos vaan. Eli todennäköisesti tota pitää käskeä. Jaa, joo. Silloin tuli saatana vipu tuolla. En huomannut ollenkaan. Elikkä. Väärässä järjestyksessä. Noin. Nyt lähdetään. Meneekö tää ylös vai alas? Ylös ilmeisesti menee. Ja kun mä luulin, että se hissi tulee tuolta alhaalta, niin mä ajattelin testitä. Onks mulla kiviä jäljellä vielä? Ei. Ja menee sinne kaikki. Varmaankin. Sneak up behind Slick. Osaaks toi hiipiä? Toi ei varmaan osaa hiipiä. Joo, ei. Ei kun. Aivan, toi pitää räjäyttää toi miina kivellä. Enpä ajatellut ihan tarpeeksi. Oh fuck! Fuck my life. Miks mun pitäis just hiipii sen taakse? Oikeastaan mun ei tarvii edes, mutta jos mä mukaan tän, niin mä saatan kuolla. Oh well. Come with me! Let's go, mikäs? Täällä hunajaa. Oh well. Mä tiedän, mitä täytyy sanoa toi juttu, niin. Mitä? Heitin ohi, satana. Holy shit! Stop! Tuolla on joku konekiväri.
Ei helvetti, oli joku konekiväriukkeli tuolla taustalla. Kakski. Fuck. Tää on tajoitusjuttu aina. Nyt juostaa. To the temple ape now travel, what dark mysteries would be unraveled? Ei kun, siis, tota... Ups! Mä ei väärä. Joskus käy näin. Jahas, mun pitää mennä tonne tekemään jotain. Find. Elevator varmaan. Tai lever, ei mä en kattonut. For elum. Jotain se lukee, mä se on selvää oikein. Sitä ensimmäinen kirja meni vähän niinku... No en minä tiedä. Tuli jotenkin epäselvä mun mielestä. Really? Fuck. Jännää, mitäs tässä pitäis muuten tehdä sitten, kun tota... Täytyy kattoo varmaan tänne ylös. Käydä täällä ylhäällä kattoo, mitä siellä on. Okei, täällä ei ilmeisesti oo mitään, mitä... Hei, tuolla on tommonen, saatana. Se oli tämmönen. Huomenna ollenkaan. Näin. Joo, tota... Näin. Mission completed. Nyt mä pääsin vähän tämän vivusta. Eikä yhtään lähemmäs reunaa päässyt. Ja voi perkele. Mä rupenin hakemaan se hissi vielä. Ainakin toi otus ei seuraa tonne kuoppaan mua tästä, jos mä nyt menen tonne ylös. Aina mä painan. Mä oon tottunut vieläkin noihin apeseksotuksen näppäimiin, niin mä painan ylöspäin. Vaikka pitäis painaa E-tä. Splinter. Pitäisikö tässä juosta sitä? Hehehe. LOL. Shit happens. Oli vähän ahdas väli. Fuck!
Oh, kai siellä on kukkeli toisessa päässä. Mä en tiedä mitä siellä odottaa, mut vähän nyt pelottaa. Enköhän mä tai joskus pääse vielä läpi. With sleep patrols conquer and natives appease to the two torn ones and the back on far. Run. Jaas. Taas juosta. Joo, täällä ehkä. Sitten se on vittumasti sitten, kun tämmöisissä kohdissa, tämmöisissä suorissa tulee miinakenttiä, niinku tommosia. Just niinku tommosissa kohdissa. Mä en oikeastaan tiedä, että. No, selviä. Kyllä tosta varmaan yli pääsee hyppäämään. Eihän sitä muuten pääse. Täytyy vaan olla tarkka hyppy. Oho, saatana! Se tuli miinat eteen, huomannut ollenkaan. Olin tota aika varma siitä, että tänään en ollut oikeastaan varma, mutta en osannut odottaa tuollaista, sanotaan näin. Siinkin oli. Joo, ja niin, siinäkin oli yksi askel vähän. Pitäisi päätä suoraan siinä miinakentän lähellä. Tai no, miinakenttä, no se on miinakenttä. Miinakentän siinä viereisimmässä, niin sanotusti ruudusta. Viereisimmästä ruudusta pitäisi hypätä ja niinku tässä tälleen. Mut ei vaan, kun täytyy miljoona kertaa yrittää ennen kuin pääsee tämmöset läpi. Pitää varmaan johonkin väliin tallentaa, kun. Sitten kun mielenkiinto lopahtaa tohon, niin sitten ei meinaa millään pääse enää tuota kohtaa. Ennen kuin tallentaa johonkin. Tässä kuitenkin on aika monta kohtaa, mihin voi tallentaa. No hieno, siinä on joku stop-merkki. Tossakin on stop. Pääseekö tänne? Et mahdu siitä! Elum. Wait. Here. All right. Askelia. Fuck. Oh. Menikö tää nyt kyykkyyn tosta C:stä? Meni. Meillä on hyvä tietä. Ei tästä pääse suoraan tulee kyykkyyn jos. Pitää olla liikkeessä. Et pääsee kyykkyyn silleen jännästi. Oh fuck! Täällä on koiria. Tai no, nää on koiria mulle, en mä tiedä miten ne oikeesti on, mutta. Täällä ei varmaan kauheasti. Ei siihen jumalauta. Nyt juostaa varmaan. Mä en osaa odottaa mitä. Ja täällä on tämmönen. Ei siellä ollutko mitään pahaa. Oikeastaan. Oh yeah. Viedään sut tähän. Noin. Ei se niin vaikea ollutkaan.
Ja taas juostaan. Vittu, tää oli hämäävä. What the? The room was quick and its jumps had great power. Great power, mä luin väärin. Password. Fuck. Salasana? Mikä toi kuvamassa tarkoittaa? Mikä vitu salasana? Mikä vitu minikenttä tuolla alhaalla? Well, I don't know. I don't know the fucking password. What am I supposed to do? Let's go. Oh, okay. Tuolta saa salasana. Alright. Well. Mitä? Mihin te tästä menee? Mä ajattelin kanssa, että täytyisi joku tämmönen olla. Okei. Okay. Jaa, juu. Tää noi tossa. Tää on ihme värijuttuja. Okei, toi on tossa nyt, eli... Meneekö mä tosta nyt tonne vai? Näin mä... Mä tota muista. Täytyy harjata ottaa. Alkuuko se tolla vai tolla? Kumman se alku? Ehkä mä muistasin jossain vaiheessa. Hups. Fuck! Okei, okay, se meni tollain sittenkin. Mä mietin sitä vähän, että... Kyllä se tollain jotenkin meni, mutta... En muistanut tarkkaan. Okei. Okay. No niin, tänne vaan sieltä. Now. Here we go. On pelottavan näköinen paikka. Toi ääni, toi musiikki. Vähän kertoo jostain, että täällä tapahtuu jotain. Jep.
Täällä tapahtuu tosi jotain. Fuck it! Hups. Onneksi tallensin tohon. Ja yhtään parempaan kohtaan tallentaa. Vittu. Mene sun pois siitä. Toisaalta mä en yhtään en tiedä, miten mun pitää tää mennä. No, well, jos mä kokeilen ensiks vaan niinku... Siitä piti hypätä tuolla. Mä ajattelin, että tässä on joku semmonen... Tätä oikein pellelle tää ukkeli. Tätä ylhäältä ei ainakaan saa mitään, mä oon aika varma siitä. Damn! Taaskaan ehtinyt. Holy shit! Ei toi alku nyt pahaa, mutta en mä sinne halua silti. Annan tästä jatkaa. Mene pois. Damn. Ei tosta varmaan pidä sitten juosta. En mä keksi mitään muuta tähän. Ei tässä ole mitään muuta järkevää ratkaisua. Juokseminen. Hyppäsin vähän liian myös. Tai sanotaan näitä, en ehtinyt päätä ollenkaan. Anyway, go. Katsotaan, me päästään kohtuun linnoitukseenkin. Sinne paramoniaan oikeastaan. Farewell. Elu. So touchy. So beautiful! Nyt pakko. The fuck? Jaa, niin tässä voi ottaa valtaansa. Tai! Onko se koira tossa? Ne liikkuu vielä. Ei liiku enää. Se kuoli. And there we go. Tulee olemaan niin perse paikka, että... Jotenkin mä tykkään niistä skorpioneista enemmän. Niin, ne on kuollut. Ei ne enää elossa. Paramonian temple.
This is the home of the spiders, and I hate it. Mut toisaalta tää graafinen näkymä on paljon hienompi tässä, jännittää silmiä enemmän, niin tää ei oo ehkä niin kamala kuin tuossa vanhassa versiossa. Oh fuck, what are you doing? Hey, hey, I put the... Sitä yritys. Tule tänne! Ei se tullut tänne. Vittu! Tule jo! Tule jo! What the fuck? Mitä täällä pitää tehdä? Se on hissi. Hissi ylös alas. God. Onko tää jotain kiviä tai jotain sitten vai mitä täällä niinku on? Ja tonne pitää mennä tekemään, tänne pitää mennä tekemään jotain. Tai mä en tiedä tarviiko tänne mennä tekemään, mutta täällä ainakin. Ouch! Mä en niinku keksi tää mitään ratkaisua muuta. Kyllä täällä joku merkitys on pakko olla tälläkin. Onks tän takana jotain, kun tänne ei näe saatana, kun tässä on toi edes. No koira on tossa ainoastaan tollaan tekemässä jotain. Eikä ton yli taida pystyä hyppäämään edes. Voi pojat! Siinä on päästä jatkamaan, mutta ei täällä nyt näytä olevan mitään semmoista. Mun mielestäni. Oi pojat. Reagoiko nää mitenkä noihin? Fuck! No se tulee aina tohon. What the fuck? No pitääks tohon nopeasti vaan juosta sitten, kun toi koira ei näe mä aika nyt tullut tosta heti. Ei kai. Vai onks nää koirat semmosia, että ne... Ei. Mitä toi vipu on? Taas tää ei niinku ottanut, tarttunut tohon. Mitä ihmettä?
Ja kun tossa on toi vaan, että toi... Ei, se ei, yksinkertaisesti ei. Mä juoksen siihen vaan ja... Ei jumaa veissön! Mä ehdi siitä. Siinä on joku vipu sen takana, mä en vaan ymmärrä mikä se vipu on. Aas, se vei sen alas. Okei. Tää nyt on mennyt aika oudoksi tää kohta. Tää on mennyt tosi oudoksi tää tilanne. Mitä hemmettiä? Toi on tuolla tolleen ylhäällä, sitä ei voi ottaa valtaansa. Ei voi ottaa valtaansa, ei. On ton koiran vika, että mä pääsin tätä. Tähän on kuitenkin oikeesti kun sen tosi yksinkertainen ratkaisu ja sitten mä tässä on 100 vuotta. Tai semmonen puoli tuntia varmaan. Ei se kyllä taida riittää, mutta täytyy miettiä vaikka... Ei yhdessä kohdassa voi näin kauan mennä oikeesti, tämmöisessä varsinkaan, mutta kun tässä niinku... Ei niinku yksinkertaisesti vaan oo mitään semmoista. Mikä auttais mua pääsemään eteenpäin. Mitään semmosia esineitä, objektiiveja, sun muuta härveliä. Ja toi koirakin näyttää... menevän takas tonne, mistä tulikin. Eikä mä koskaan pääse sen ohi. Tuolla hämähäkki tuolla taustalla näin. Meni roikkumaan tonne. Ja näkyy seitti tuolla alhaalla, vasemmalla. Pitääks toi vipu tommoista ääntä? Nyt kukohan toi koira? Mä toivon, että tässä ei ole mitään bugia. Oikeasti glitsiä tai mitään semmoista. Siis toi koira on tossa. Mä en pääse vääntämään tosta vivusta. Mä en saa tätä ukkoa tonne. Kai. Jos mä hiivi.
No. Löytyyhän se ratkaisu lopulta sitten. Tää oli kyllä aika... Mä en tiedä, pitikö tää tälleen tehdä, mutta mä muutakaan ratkaisua keksinyt. Ja tää oli kyllä aika... julma. Mä nyt tää hissiin vipua varmaan väänä, jos mä menen alas meen, saatana. Holy shit! Are you kidding me? Fuck. What? Out for that bat. Jos mun pitäis varoa... Se elää vielä tossa. Tai sitten käsi ei liikkuu vai mä etin bugittaaks. Sanoks mitä? Käsi ainakin liikkuu. Well. Se liikkuu näemme joku muukin kuin pelkkä käsi. No hämääkin ei lupaa hyvää. Ei had eaten paramite pies and suffered much healing. Oi ei. I don't like this. At all. Permits aren't pretty, but find them in pairs or back one against a wall and they get downright ugly. Follow them if you will, but be careful they don't lead you into a trap. Toy with paramites by throwing meat. Next. Very dark side. Selvä. Enkö en ymmärtänyt ihan tarpeeksi. Tää on näitä ovia. Näitä hienoja ovia. Mitä vetää? Tuttu vanhoista. Tai vanhasta. Siinä on ensimmäinen hämähäkki. Hämyyheikki. Mihin sitä toi mahtaa mennä sillä, että se kai kimppuu? Onko nälkä? Fuck. Olispa tommosia oikeassa elämässä sais lemmikki. Olis mahtavaa varmaan. Mä en kyllä keksi mitään. Ei ainakaan pysty niinku... Katsotaan mitä täällä ylhäällä on. Hämähäkki näyttää olevan täälläkin. Tuommoinen härveli, mikä ei ilmeisesti ole käynnissä. Ilmeisesti sitä kuitenkin piti vääntää. Elikäs, joo. Siitä ilmeisesti käynnistyi joku... ...mahdollisesti toi tossa. Au.
Ei saatana! Aloitin jäädä odottamaan ja katsomaan, että kuoleeks ne oikeesti niinku tohon, mutta kyllä ne näin mä kuolin. Kyllä siitä pitää vääntää ihan selvästi, kun siitä menee varmaan päälle joku. Luulisin vähän. Veljeksi tästä päälle toi laite, mikä tossa, tai toi rööri käynnistyy. Et sen mä tiedän, että täytyy juosta. Ja tappu tonki. Juu, se käynnistyi tosta. Faskini. Se kituu. Mikä tässä on? Ei tosta kuvasta selvää, mutta tässä on ainakin joku vipu, sen mäkin näen. Sitten käsketään hypätä vaan. Eikö siitä sai tämän päällä? Mun pitää tonne mennä todennäköisesti. Tuonne paikkaan. Mulla on lihaakin mukana. Ainakin pitäis vielä olla. En ehtinyt ihan heittämään. Totta noin. Ehkä tota lihaa ei kuitenkaan tarvitse tossa kohtaa heittää. Paitsi ehkä sen yhden verran. Luen kiitos, noin ei osaa kiivetä. Ei ne osaa onneksi. Tehty se. Sitten se huone. Suljettu. Ovi on suljettu nyt. Seuraava huone sitten. Jahas. Tuolla on hämähäkki. Tuolla menee hämähäkkejä. Tuota noin. No mielenkiintoisia ne paikat. Tää näyttäis olevan se loppupaikka. Tai se viimeinen. Tänne tarvitaan varmaan jotain lihaa tai semmoista, että ne voi tappaa. Vähän luulisin. Näin mä. Okei. Täällä oli tämmönen kans. Oh well. Eli se oli tommonen. Tuolta haetaan ensiksi on lihat, sitten mennään alas todennäköisesti. Moi. Olla kavereita. Tai sitten ei. Please! The fuck? Pystyykö se tota niinku... Lihaa riiputetaan, mutta...
Joo. Se meni jotenkin noin. Ajattelin, että siinä täytyy olla joku... Au. Vittu näitä salareita. Ties kuinka monta mä oon ehtinyt tuhoa. Ties kuinka monta mä oon missannut jo. Mä en tiedä näistä. Pitää pelastaa kavereita. Hyvää päivää. Ja tässä pitää just käyttää toistakin kättä tähän. Ai, ne kuoli tuohon, sori. Mä kusin tän jo. Tai en oikeastaan kussu. Mä olisin voinut tehdä tän. Minkä takia mun pitäis tossa noin pyytää mukaan ja... Mä keksin mitään syytä. Se on 42 kasulties, eli en oo missannut yhtään. No. Tää! Mitä vittua? Please. Ei voi olla noin vaikea. Eikö tuo väliin voi jäädä vai? Ei ilmeisesti voi. The fuck? Ei ainakaan pysähdy. Etsikää se tänne tuu. Fuck. Sait musta hyvää nateria. Please, hei. Ei, mä menen oikeesti, mä menen koko ajan liikaa. Taas, mitä vittua? Ei jumo. Ei oo mahdollista, hei. Ei tosta niinku, tosta ei ehdi juoksemallakaan menemään. Siis kun mä kuolen aina tohon väliin. Pääseeks tohon väliin edes? Pääsee näin mä. Voi vittu. Ei. Mi? On melkoista pilkunnussimista nyt tämäkin.
Ei satana. Sit kun lähet liian aikaisin, niin sit se osuu suun kuitenkin. Siis... Voi vittu. Ei voi olla tehty näin. Just ja just. Näin mä oon voitu tehdä. Kaikkein ja pelintekijät on kehitellyt. Varmaan just tän takia tässä on Quicksave. Ei tota ois herkkikä päässyt saatana. Muuten, okei. Eli mulla on sitä lihaa nytte. Mun täytyy mennä tänne alas todennäköisesti hoitamaan jotain asioita. Mitä tämä on? Hunajaa. Täältä saa sen laulun vai? Ja mä katson mitä tuolla syvemmällä vielä on, koska sielläkin voi olla jotain. Todennäköisesti siellä ei oo mitään, mutta mä olen silti kattomaan. Onko siellä jotain? Jotain siellä on. Haluatko lihaa? Ota siitä lihaa. Joo, täällä on yksi tämmönen. Oi! Voi jumalauta! Okei. Okay. Noi tulee tähän. Fuck. Vetipä tiukoille. Kaikkeen ei keksii tosiaankin. Ota ton tosta maasta sit saa sinne. Kun mulla on kaksi vielä, en mä otakka sitä. Kahdella luulis pärjäävän. Saatana, sun sit siihen. Täällä olis sit se viimeinen vai? Täältä pääsee niin sanotusti maaliin vai? Mitä sitä nyt tapahtuu tästä vivusta? Aju. Pitää ilmeisesti heittää tuo liha tohon. Liha tohon kohtaan sitten. Harvi vaan kun tää jää tämmöiseksi niinku. Pitää ilmeisesti mennä tänne päin vielä. No, menee se näinkin tietysti. Pääsi, että pääsee läpi. Ja sitä jälkeen sitten, kun te soittu loppuun, niin toi hyväkkää mun kimppu, eiks vaan? Kai se lähtee tonne. Lähtee. Nurkkaan ahdistettu hämähäkki. All right. Tää oli tässä sitten tämä video ja tuota noin. Kiitos kun katsoitte. Video loppuu siis tähän. Ensi kertaan. Moikka.